Tervehdys kaikille katsojille. Mulla oli ihan hullu kiire lähipäivinä. No ikkuna kiinni. Mulla pojat päristelee. Mulla on ollut ihan hullu kiire koko viikon ajan, ja mä aion nyt kertoa teille minkä takia. Ja mä oon nyt kuvannut semmoista videota kuin Hervan matkassa. Me ollaan siis käyty mun kaverin Paulin kanssa eri kohteissa Kouvolassa ja tehty semmonen matkailuvideo siitä. Se on YouTubessa jo huomenna. Se on paljon pidempi kuin mun normaalit videot ja se on vaatinut enemmän työtä sen takia. Sit mä oon editoinut kaiken näköisiä videoita Tupekonia varten. Mulla on siellä ihan hurjasti kaikkea ja teidän kannattaa ehdottomasti tulla paikalle. Mä oon Meet & Greetissä, mä oon vlogipaneelissa, mä oon pelialueella pelaamassa. Kerro eräästä salaisesta projektista, mitä me ollaan pelaajan kanssa duunaantu tässä jonkun aikaa. Eli Tupekon nyt lauantaina, käykää äkkiä vielä ostaas liput. Mä oon vaan oikeesti istunut tossa mun koneella ja editoinut koko viikon, mikä on ihan mukavaa. Ja nyt kun mä saan tämän vlogin kuvattua, niin sit mä joudun editoimaan vielä lisää. Tupekonissa pidetään myös Tupe Awardsit, jossa mä oon myös ehdolla vuoden viihdyttäjäksi. Jos mä oon teidän mielestä vuoden viihdyttäjä, niin käykää laittamassa äänenne tupekon.fi-sivulla. Mä laitan tonne alas linkin. Arvostan sitäkin suuresti. Tää oli nyt vähän tämmönen nopea vlogi, antakaa se mulle anteeksi. Huomenna tulee Herpan matkassa ensimmäinen jakso, mä lupaan, se on hyvä. Nähdään sen merkeissä seuraavan kerran ja Tupekonissa ja joka puolella ihmiset. Te ootte mahtavia. Moi!